Hyvää päivää ja tervetuloa Aliaksen YouTube-kanavalle. Tänään jutellaan Jessen kanssa kahvista. Sitten puhutaan vähän meidän reissusta Guatemalassa. Ja sitten on ohi sana, missä ollaan. Joo. No niin, Jesse. Ollaan siis täällä teillä RPS:llä. Kerropas vähän tästä sinun työpajasta. Joo, ollaan Kuopiossa täällä Siikarannassa. Joku saattaa Bellanrannankin tuntea paremmin, mutta kuitenkin järven rannalla täällä paahdellaan kahvia ja tuossa kameran tuolla puolella on myös semmoinen iso halli, jossa kilisee ja kolisee. Tälläkin hetkellä tehdään myös olutta, mutta minä hoitelen tätä meidän kahvipuolta, eli kahvia paahdellaan, kahveja ympäri maailmaa ja myöskin Guatemalasta ostetaan kahvia ja paahdellaan sitä. Eli eikö niin, että Guatemalasta tai muualta tulee tämmöinen iso säkki, jossa on kahvipapuja, sitten menee tuohon myllyyn, eli paahtimeen. Kyllä. Sitten niistä tulee ruskeita. Niistä tulee ruskeita, kyllä. Yksi paahto kestää meillä 10-14 minuuttia ja tuonne kun se menee, niin siellä aika paljon tapahtuu kemiallisia reaktioita ja siitä tulee sitten semmoinen hauras ja aromaattinen, ja sitten kun se vielä veden kanssa uutetaan, eli ei keitetä vaan uutetaan, niin sitten saadaan vielä niitä makuja aikaiseksi. Ja sitten se päätyy tämmöiseen pussia kauppoja kahviloiden hyllylle. Ja kyllä, kyllä, nimenomaan. Kahvi on varmaan se tunnetuin nautintoaine maailmassa, että kyllä joka puolella maailmassa juodaan kahvia. Ja Suomessa tyyli eniten maailmassa. Kyllä, per capita. Et siinäkin on tietysti, me oikeasti juodaan kyllä paljon, mutta sitten meillä myös keitetään sitä, uutetaan sitä myös paljon vähän niin kuin hukkaan, että tehdään vielä niin kuin yksi pannullinen pari kuppia ylimääräistä, että jos joku haluaa, sitten se meneekin lopulta viemäri. Et se on semmoinen asia, mihin mekin halutaan kiinnittää huomioon. Niin kuin kaikkeen, niin kaikessa, niin myös kahvissa, niin aina sitä hävikkiä kannattaa pyrkiä vähentämään. Kyllä. Käytiin Guatemalassa kuvailemassa sulle vähän. Varmaan on ihan joksikin aikaa riittänyt markkinointimateriaaliksi sitten kuvia ja videoita. Niin siinä tosiaan puhutaan vielä tuossa myöhemmin tarkemmin noista lentämisjutuista ja niistä kompensaatioista ja muista, mutta mennään ensin tähän itse reissuun. Joo. Oltiinkin tekemässä cuppingia eli kuppausta. Kyllä. Sitten se oli ainakin tämmöiselle niin kuin kuvauspuolen henkilölle aivan uusi juttu. En ollut ikinä nähnyt eikä kuullutkaan, niin kerropa lyhyesti. Joo. No, cupping eli suomalaisittain kuppaus, niin se on käytännössä arvioidaan sitä kahvia ja vähän riippuen tilanteesta, että yritetäänkö sieltä löytää niin kuin hyviä asioita vai sitten yritetäänkö sillä, niin kuin, että onko tässä jotain vikaa vai onko tässä potentiaalia. Niin, mutta käytännössä siinä se on vähän niin kuin pannukahvi, eli ei siinä tehdä muuta kuin pistetään tietty määrä kahvia lasiin ja sitten tietty määrä vettä. Annetaan se uuttua siinä ja sen jälkeen rikotaan pinta, eli oikeastaan se on vähän sama kuin kiehautetaan se pannukahvi. Eli sitten kun se kiehauttaa, niin silloin ne kahvipurut lähtee tippumaan tuonne pohjalle ja cuppingissa vielä sitten kuoritaan ne kaikki ylimääräinen kahvimuhju siitä niin kuin päältä ja sen jälkeen annetaan sen jäähtyä, jotta maistettaisiin niin kuin enemmän asioita ja sitten ruvetaan ryystämään, että meillä on tuommoiset maistelulusikat, millä niitä kahveja maistellaan ja siinä pitää ihan oikeasti ryystää. Ja siis tosiaan kahvit oli kaikki, oli kolme kuppia, ne ensin haisteltiin, sitten haisteltiin sen veden jälkeen, sitten tosiaan maisteltiin. Ja varsinkin tuo maisteluosio oli kyllä, se oli melkoista touhua, kun siellä varsinkin Ruotsin pojat oli samaan aikaan tekemässä, niin siellä se oli semmoista viheltämistä, että välillä olisi korvatuluppia tarvinnut sinne. Tossa meidän kone. Sittenhän sitä taas lennettiin. Niin lennettiin, nyt lennettiin vähän pienemmällä koneella. Siinä oli tavallaan tunnelma oli käsin kosketeltava, mutta myös ohjelman napit olisi ollut käsin kosketeltava. Niin, oli kyllä vähän kuin olisit kurottanut, niin niihin olisi ylettänyt. Mutta joo, lennettiin Guatemala Citystä niin Huehue Tenangon alueelle. Ja eli Huehue paikallista. Eli Huehueksi kutsutaan. Paikallisittain. Kyllä. Olipa hieno. Huehue on niin kuin tämmöinen Guatemalan, no ehkä sillä on ainakin paras maine niin kuin kahvin puolesta. Että ihan puhdasta maaseutua ja tosi paljon pieniä
niin kuin oikeastaan perheviljelmiä, että tuolla niin kuin tehdään se alkuprosessointi myös siellä perheiden farmeilla, niin se oli itsellekin niin kuin uusi kokemus. Toinen, mikä itselle oli niin kuin lentokoneesta katseltuna uusi juttu, että ensin kun lähdettiin kaupungista, niin oli hiekkakentä, että joo, jalkapalloa pelattiin siellä, ja sitten tultiin maaseudulle, näytti, että niistä vaan puuttuu ne viivat niistä jalkapallokentistä, mutta sitten kun oltiinkin maantasalle, todettiin, että nämähän ei olekaan jalkapallokenttiä. Tai sullahan tämä oli varmaan selvää, mutta siis kahvia kuivataan siellä siis niin kuin patioilla ja joo, katoilla, ja sitten siellä mennään semmoisen haravan kanssa, joo, käännellään niin, niitä silloin tällöin. Kyllä, se mahdollisimman, niin kuin, kuivuus mahdollisimman tasaisesti, eikä vaan toispuolisesti. Ja, no. Näin, ja nämäkin ilmeisesti on just niitä laatujuttuja, mihinkä sikäläisten kannattaa panostaa, että ne päätyy tänne, eikä kyllä, valmis kahveen. Juuri näin. Kahvi on aika raakaa bisnestä, että sitä tehdään niin kuin pörssissä tosi paljon ja sitä, siitä maksetaan tosi vähän. Et meilläkin niin kuin se, että joku perinteinen kahvipaketti maksaa 3 euroa tuolla kaupassa, niin se ei itse asiassa niin kuin, se vielä vääristää sitä kahvin hintaa. Et meillä niin kuin aika lailla joskus jopa kauppiaat myy sitä alle heidän ostohinnan, koska kuluttajat päättää, että mihin kauppaan mennään ostamaan kaikki muutkin sillä perusteella, missä on halvin kahvi tai jauheliha. Se on muuten tai hyvin hämmentävää, että kun se on se juhlamokka-alennuksessa nyt, niin sitä siis tähän jonoudetaan. Niin, kyllä. Ja sekin, että juhlamokka oikeasti on niin kuin tällä teollisella tasolla, se on tosi hyvä kahvi. Mm. Ei senkään pitäisi olla noin halpaa. Mm. Et joku siinä niin kuin menettää. Ja kyllä siinä niin kuin näitä viljelijöitä pitäisi niin kuin tukea, koska meilläkin, että toki pitää osata paahtaa ja paahtaa oikealla tavalla, mutta mitään oikeasti, mä aina ajattelen sen niin, että mitään laatua minä en enää pysty lisäämään siihen kahviin. Että se on enemmänkin, mitenkä hyvin minä saan sen laadun esiin tai, ja mitenkä vähän minä pystyn olemaan hävittämättä sitä. Ja sitten jos sitä laatua ei ole, että minä ostan huonoa kahvia, niin silloin minä en voi tehdä enää mitään. Mm. Lasse, oletko kuvannut täällä dronella ennen? En ole täällä nyt kuvannut. Joo. Pääsit dronellakin leikkimään. Dronellakin joo, päästiin leikkimään. Itse asiassa kotkat oli siellä suurin tuota ongelma, että pari kertaa mennessä lähtee linnun matkan droneen. Muuten jos tuota kalustoa käydään, niin mulla oli mukana siis DJI Ronin S. Loistava pikku gimbaali, mahtuu kätevästi matkatavaroihin. Ainut huono puoli on, että kun sen vedät repusta, niin se näyttää lähinnä haulikolta. Esimerkiksi niin kuin lentokentällä tai tuommoisessa Guatemala Cityssä, missä on vähän niin kuin arveluttaviakin turvallisuusjuttuja, niin se saattaa olla ongelma, että piti aina miettiä, missä sen kasaa. Meillä ei varmaan yhtään niitä behind the scenes juttuja, missä sä oikeasti sillä hotellihuoneessa vähän leikit. Sellaisia pyssyleikkejä, sisäinen pikkulapsi heräsi. Jossa ei, mutta meillä on hotellihuoneesta kaikkea muuta hauskaa videoa. Niin just. Gimbalin lisäksi kamerana oli itse asiassa Antilta lainassa tuo Fujin XT2, sopiva pikkuinen tämmönen matkakamera. Mahtuu reppuun ja tekee hyvän näköistä jälkeä. Gimbalin hommissa autofokus on aika tärkeä, niin se oli kanssa siinä ihan suht toimiva. Onneksi se on tuossa nykyisessä XT3 jopa vähän parempi, niin jatkoa ajatellen ei tarvi ihan niin monta kertaa ottaa kaikkia. Joissain kohti oli nimittäin vaikeuksia sen kanssa, mutta enimmäkseen toimi tosi hyvin. Akkuja ja latuureita tietysti hirmulla jää, koska tai niin isot läijät kun vaan kotoa löytyy. Ja akkuja ei saa laittaa ruumaan. Akkuja ei saa laittaa ruumaan. Sitä niissä aina meinaa tulla käsimatkatavaroiden painojen kanssa vähän ongelmia, mutta yleensä kun sanoo, että on akkuja, enkä halunnut laittaa niitä ruumaan ja tuo ruumalaukku on kevyyn, niin pääsee kyllä läpi. Että ei ollut kumpaakaan suuntaan niitäkään kanssa mitään ongelmia. Mutta tosiaan, kun lennätte kuvauskalustojen kanssa, niin olkaa tarkkana noissa, ettei sitten jää laukku vaikka kotimaahan sen takia. Sitten tosiaan lento takaisin ja mennessä oli kahdella vaihdolla Frankfurt, Dallas ja sitten oli Floridan kautta. Floridan kautta, kyllä. Ja vaihdolla. Ja noi on vähän semmosia, että niinku sielun sattuu. Niin, kyllä. Kyllä niinku lentämistä itse on pyrkinyt niinku turhaa lentämistä vähentämään. Sitten se nyt on aina vaikea analysoida, mikä on turhaa, mikä ei, mutta nyt tässäkin ideana on se, että käydään kuvaamassa ja saadaan niinku useammaksi vuodeksi sitä matskua. Kyllä. Jonain päivänä, jos me ollaan joku iso pahtimo, niin sitten me voidaan tietysti ruveta miettimään, että ostaisiko suoraan jotain kahvea. Ja silloin se vaatii ehkä enemmän läsnäoloa siellä. Ja silloin myös halutaan niin kuin se raha, mikä maksetaan sinne, niin halutaan tietysti, että se kehittää jollain tapaa sitä niin kuin yhteisöä tai sitä viljelmää. Niin
silloin lentäminen ehkä tuntuu vähän enemmän oikeutettu, mutta ihan en aio sille, että lähden vaan fiilistelemään, niin joka vuosi mennä tuonne, koska meillä on niin kuin tämä Primavera muun muassa Guatemalan osalta, niin on todella ammattitaitoinen porukka ja hoitaa oikeastaan sen niin kuin kahvin ostamisen ja sen niin kuin myöskin sen niin kuin kestävän kehityksen, viljelyksen, kouluttamisen ja näin poispäin siellä, niin turhaan me tullaan sinne enää niin kuin vaan fiilistelemään mukana, että sitten maistellaan ne sämplet täällä Suomessa. Että tätähän ennen reissua vähän pohdiskeltiin, että onko tämä nyt niin kuin ympäristölle liian paharasti vai ja että miten paljon tätä markkinointimateriaalia tarvitaan ja miten paljon sitä tarvii käydä. Ja tultiin sen tulokseen, että tarvitaan. Ja sitten otetaanpa tuosta tuo läppäri. Ja tämä on hyvin ajankohtainen aihe. Tämä on ajankohtainen aihe. Nyt nimittäin aletaan kompensoimaan. Eli Finnairilla on tämmöinen oma kompensointityökalu, että jos tulee näitä niin sanottuja pakollisia lentoja, niin paitsi omaan tunnon takia, niin ihan ehkäpä pääsääntöisesti tämän ympäristön takia, niin täällä pystyy hyvittämään omia lentopäästöjä. Kyllä, ja tämä on niin kun nyt kompensoinnistahan puhutaan paljon, niin tässäkin ehkä se ajattelutapa, että tällä saadaan, niin kun, miten, tai ehkä mä itse ajattelisin, että tällä voidaan vähän hidastaa sitä niin kun omaa hiilijalanjälkeä ja sen aiheuttamaa vaikutusta, mutta kyllähän niin kuin lähtökohta on, että niin kuin oli se sitten ruokaa tai lentoja tai liikennettä muuten, niin tietysti aina kannattaa se niin kuin turha kulutus saada pois. Se on se niin kuin ratkaisu, että loputtomiin näitä ei voida myöskään kompensoida. Ja sitten monesti just sitä, että, niin kuin, että syytetään niitä niin kuin Intiaa ja muita niin kuin tämmöisiä isompia ehkä niin kuin alemmalla kehityksellä olevia maita, että ne aiheuttaa ne päästöt, mutta niin kuin vaikka se edelleen niin kuin monesti onkin toitotettu, niin kyllä heidän päästöt per henkilö on niin kuin pienemmät. Ja toisaalta se, että mistä he niin kuin luopuvat, mistä he pystyvät luopumaan, mistä kulutuksesta versus mistä me voidaan luopua, niin meillä on aika paljon niin kuin enemmän asioita, miksi niin kuin näitä voi tehdä. Ja ainakin itse olen kokenut niin kuin kaikissa tämmöisissä, että oli se sitten niin kuin päälle liimattua tai en usko niin, mutta jos joku ajattelee, että päälle liimattua tai jotakin tämmöistä niin kuin tekohengitystä for nothing, niin kyllä mä ainakin koen, että mulle tulee hyvä mieli. Ja toisaalta, jos mulle tulee hyvä mieli, niin miksi minä en sitä niin kuin tekisi? Kyllä. Eli tämä 6 euroa tai 2400 pistettä maksava päästöhyvitys, mikä nyt valittiin tähän, niin kompensoi siis näitä meidän tekemiä päästöjä edistämällä liesien käyttöottoa Mosambikissa. Eli sinne tosiaan paikallisille tuodaan tehokkaampaa teknologiaa ja niitä hyviä juttuja, mitä meillä jo on. Kyllä. Niin siellä saadaan sitten vähemmillä päästöillä tehtyä ruokaa. Ei tarvitse polttaa taas sademetsiä sitä varten. Mutta kiitos, kun jaksatte taas katella. Toivottavasti oli kiinnostavaa materiaalia teidänkin mielestä, vaikka ei niin paljon kuvaamista puhuttukaan. Ja oliko tämä nyt sitä vähän erilaista? Tämä oli nyt sitä erilaista sisältöä. Joo. Oliko meillä mitään hyviä huumorikevennyksiä tähän loppuun? Mun mielestä se oli aika vakava henkinen matka, että ei sillä varmaan ole semmoista. No, en tiedä. Aloitetaan joku vakava klippi tähän loppuun. Jes. Jäätäks me lihavalta? Et kun Raini oli viimeksi, näytti paljon enemmän. Ah. Sitä harmitti kovasti se, että et voi käyttää tuota. Mä näytän ihan läskin. Rainille terveisiä. Sanoitko, että Raine, sulla tässä on varmaan ollut aika paljon hommia viimeisen vuoden aikana. Tähän on tullutkin kiloihin. Pitäisikö tuolla laittaa sinne loppuun semmoiseksi? Ja se on niin kuin mustavalkeasti semmoinen loppuhäntä. Niin kuin esimerkiksi tämä voi jättää sinne alle.